Ajan nyt ulos tästä asunnosta. Mielelläni. Mutta sitä ennen mä otan Pepin tavaroita, koska se pyysi. Jos sä kosket vielä yhteenkin sen tavaraan, niin alkaa luita katkemaan. Okei, okay, mä menen. Turha sulla on mitään puhua, kun ei tohon kuulaa kuitenkaan mitään uppoa. Ja nyt kun Peppikin sen on tajunnut, niin sä voit hyvin luovuttaa. Katsotaanko? Miten se voi olla mahdollista? Miten mies voi raiskata miehen? Enhän mä nyt sitä, mutta tuntuu vaan jotenkin oudolta. Ai niin epätodelliselta. Anteeksi. Anteeksi, että sun poika oli liian heikko tappelemaan vastaan. No eihän tässä nyt kukaan sua syytä. Sähän on joutunut hirvittävän rikoksen uhriksi. No, ei mennä siihen. Mä vaan pelästyin niin hirveästi, kun se ilmestyi sen oven taakse yhtäkkiä. Eikä se ehtinyt tehdä mitään. Ja minä pässin vielä palkkasin sen Liisan lakimieheksi. Enkä tajunnut yhtään, kun sä ryntäsit sinne oikeussalin kesken istunnon. Arvaa, miltä tuntui katsoa vierestä, kun se korjas pisteet Liisan keisissä. Miksi et sä kertonut totuutta? Se uhkas järjestää Liisan vankilaa, jos mä olisin kertonut. Minä kun luulin, että teillä oli vain jotain pikkukinaa. Hän juhli sitä Liisan pelastajana, kun vapauttava tuomio tuli. Jos mä olisin tiennyt, mitä se hirviö on tehnyt, niin... Ei anna olla. Mä en vaan haluu enää ikinä joutua kohtaamaan sitä. Eikä sun tarviikaan. Mä lupaan sen. Eikö tän talo riittää? Rauhoita, tää on ihan just valmis. Noin. Tällainen meidän lätkä, jotka sitä sitten tuli. Kelpaako? Sä näet ihan huikeelta. Joo. Pani sin. No ei, niin mäkin. Sä oot ihan pro. Mut hei, muista, että sä et voi möristä. Mä sun pitää silleen kimittää niinku mimmit. No ei kaikille muilla ole kimeä ääni. Täällä missulla on. Selkeä pissis. Tuutte vaan kateellisia, kun mä oon niin hyvän näkönen. Miau. Jos tolleen pääsee idaa tapaan, niin ei millään. Mä kyllä mietin, että onko mä riittävän laaja. Kaikki muut muijat siellä klinikalla pelkkii luuronko oikeastaan. No sun kandeen vältellä hoitsui. Niin ainakin sitä, kuka yritti pokailla Iidaa. Ettei siellä vakottele suakin. No se urppo saa turpaansa, jos se yrittää koskeakaan Iidaa. Tai varsinkaan muu. Hei! Mitä täällä teet? Eikö teidän pitäisi olla koulussa? Meillä on hypäri. Esitellään meidän uudelle luokkalaiselle taloon. Ai, moi. Mä oon Cindy. Jone Hukkala. Siis mikä tää juttu on? No tää on just sitä, miltä tää näyttääkin. Täydellinen valeasu. On tääkin muka oikeusvaltio. Rangaistuksen seroista tulee saamaan tavalla tai toisella. Ei, älä nyt suunnittele mitään kostoretkiä. Täytyyhän pahan saada palkkansa. Anna olla. Mä haluan vaan unohtaa. Onko selvä? Siis onko Sergei huijannut sua taas? No se on esittänyt kunnon aviomiestä ja isää, mutta ei se ole mihinkään muuttunut. Mitä se on sitten oikein tehnyt? Mitä jos toi Sergei? En mä hoida tätä. Kuka siellä on? Ossi. No anna tulla vaan. Ai moi. Moi. Sulla on täällä näköjään oma portsari. No en mä halunnut olla yksi. Siis missä mun kaikki loput kamat on? Sergei ei antanut pakata niitä. Se sanoi, että sun pitää mennä itse hakemaan. Mutta mä sanoin, että turha odottaa sua.
Mä todellakaan menos sinne. Tuut ennemmin vaikka meille. No kyllä mä pärjään. Hei, pitäisikö mun perua ne kuntosalimessut? Voitais tehdä yhdessä jotain. No ei, totta kai se meitä edustaa Amadeusta. No mitä sä nyt tajut tehdä? No en mä tiedä. Vähän kai sit mulla oli vielä koti ja perhe. Nyt musta tulee varmaan joku koditon yhoäiti. No höpsöö. Mietin nyt, sä oot kohta vauvan. Se tekee sut maailman onnellisimmaksi. Niin, mut se joutuu kasvaa ilman isää. No ehkä sä tapaat jonkun uuden ihanan miehen. Niin. Paljon paremmin kuin Sergei. No en mä halua mitään uutta. Hei, mä voisin olla hetken yksi. Mä oon vähän väsyttää. Mä voin ihan hyvin jäädä tänne sun seuraksi. No itkä jää. Kyllä tää tästä. Tänne mä yhä tuun, silloin kun mulla on vaikeeta ja etsin vastauksia. Ei ne pysty tuolta ylhäältä mitään kommentoimaan, mutta jotenkin mulla on semmonen olo, että ihan niin kuin ne kuunnis. Ja voi puhua aika käsittämättömiä juttuja, kun tietää, että ei ainakaan juorut leviä. Tässä me nyt ollaan. Ja meillä on vaikeeta. Sähän oot menossa naimisiin. Sulla on kaikki kunnossa. Enhän mä itsestäni puhukaan. Sinusta. Mia ja Liisa, ettekö te vois järjestää vaikka jonkin taivaallisen tuomion sille, joka rikko Kalleen? Vaikka jonkun loukkaantumisen. Isä, mitä me just sovittiin? Näinhän mä nyt tosissani. Mulla on ikävä Mia. Niin on mullakin. Ja äitiäs. Ne osas lohduttaa. Mitä? Eikös meikäläisestä ole enää mihinkään? Mä en selviä silmä sun tukea. Kiitos, isä. Ronille pelaa. Ai nyt vai? Niin. Heidi ei ole himassa, niin olisi kiva kerää porukka kasaan. Ottaa vähän matsia. Matleena ei ole mikään hirveä kone. Mä voitin sut viimeksi. Mä pelasin yhdellä kädellä. No kai me voitais tulla. Vai mitä? Aiot säkin täällä. Joutu ihmeessä.
Mitä enemmän jengiä, niin sitä hauskempaa. Ei. Se kuitenkin huijas meitä taas. Silti aika kylmää jättää yksi ulkopuolelle. No sä oot oikeassa. Miksi seuraat mua? Älä nyt säikyttele. Janne. Ei. Vaan Jane. Sä olit oikeassa. Täällä käyminen rauhoitti. Pitäisikö kuitenkin alkaa lähteä? Alkaa tulla aika kylmä. Mä jään vielä hetkeksi tänne. Okei. Okay. Mä venaan autossa. Kalle. Kiitti. No hei, Liisa. Niin kuin sä jo tiedätkin, niin... mulla on menolippu sinne sun ja Mian luokse. Mutta meidän poika... se ei ole lähdössä minnekään ja se tarvii apua. Kalle haluaisi jättää koko jutun sikseen. Mutta mä en kerta kaikkiaan voi. Mitä mulla on menetettävää? Kuitenkin kohta lähdössä tästä elämästä. Mä haluan oikaista Kallen kokevan vääryyden. Vaikka se olisi mun viimeinen teko tässä elämässä. Mäkin oon ajatellut sua joka päivä. Mut mä sanoin, että mä ilmoitan, kun mä tiedän, milloin tänne saa tulla. Ja mikä toi asu on? Mä olisin pakko määtää tuon nyt aika ehkä kuitenkin. No en mä nyt tiedä. Nyt tullaan vaan siika, että ei jättää osaa käyttäytyä. Mä oon syömishäiriöisten naisten osastolla. Ei täällä oo miehiä. No, et se hoitajina. Nekin on kaikki naisia. Kuka tuo jamppa sit tuolla aulassa oikein oli? Ai Irja, mun oma hoitaja. Oot sä tosissas? Siis niillä hartioillahan vois pelata vaikka lätkää NRissä. Sä oot kauhee. Irja on tosi mukava. Sä oot ihan turhaan mustis. Tykkää vaan susta. Oothan sä ihan söpö tyttönäkin, mut näkisin sut mielellään ensi kerralla ilman meikkiä. No se sopii mulle. Rakastan sua. Minäkin sua. Mun pitää mennä. Messäkin. Tää on romanttisin, mitä mulla on ikinä tehty. Moi. Moi. Kiva, kun pääsit tulemaan. Joo, totta kai. Aha. Ollaanko me kolmista? Elias ja Lari tulee kohta. Elias ja Lari? Siis onks ne kimpas taas? Et sä mukaan tajunnut? Mä en kyllä tajun, mitä Elias näkee siinä pellessä. Voisit säkin yrittää tulla toimeen sen kaikesta huolimatta. Niin mäkin teen sunkaan. Moro. Moi. Ottakaa siitä. Kuka ei lähde tältä ennen kuin kaikkia syöt? Joo, sit vaan pelit käyntiin. Ketkä haluaa ottaa ensimmäisen erän? No, olisiko Tale ja Lari? Saatte näyttää mallia. No, oot sä valmis ottaa pataa? Mä en kyllä ajatella. Entäs sä? Mä vielä nirhaan sen puolakon. No, kyllä sunkin CV on täynnä kuule kahden korvin jälkeen. Onneksi mutsi osasi kertoa, että Peppi on kirjautunut Amanda. Ties miten pitkäksi aikaa. Tiedätkö, mun olisi pitänyt heti kertoa sille kaikki, kun Eskanen alkoi kiristää meitä. Mutta kai multa sitten vaan puuttuu pari ruuvia päästä tai jotain. Tai jos lopettaisit ton ruikuttamisen. Skarppaat vähän ja hommat naisesta takas. No enti.
No nyt menee reikää. Terveisiä sairaalasta. Oh. Ah, pölit sanoi sieltä vai? Kaupasta. Kävi nimittäin ilme, että menee täysikäisestä naisesta. Saako olla? En mä kiitti tänään. Kuulis mä oikein? Oots leikkinyt mimmiä? Mä vaan etin mun sisäistä naista. Ja luulisin, että sä tiedät, mistä mä puhun. Jos mä näet jatkaa kuittailua, niin mä lähden saman tien himaan. Mä älä nyt viitti. Janne heitti läpällä. No mistä on sit kyse? Tom piti soluttautua tyttönä syömishäiriöisten klinikalle. Et sä pääs näkee Iidaa. Hei, kerro muuten, mitä se meni. Mä et kysyit, se oli mitään napakymppi. Kukaan hoitaja ei tainnut yhtään mitään, eikä mennyt aikakaan, niin Iida tunnusti mua rakkauttaa. Ihanaa. Mä arvasin, että Iida tykkää. Mennät se jatkaa roolileikkejä. Totta kai mä jatkan. Nyt haluan nähdä Iida uudestaankin vielä. Mä tiedän, että sä oot tottunut siihen, että iskekin sanoo sulle hyvää yötä. Se ei nyt oo täällä. Vaikka mä kuin haluaisin. Madlena on nopea oppimaan. Onneksi alkaan kuulta. Siis mitkä bileet täällä on käynyt? Ei se pelata vaan. Mulla on ihan sama, vaikka te dokaisitte, kun haette testa täällä. Mä huomen tentti, mun pitää saada luettua. No, lue omassa huoneessasi. Me luvataan olla ihan hissun kissun. Joo. Voisivat tulla Jeesan suosiin lukemisessa. Ei sun tarvi. En mä tiedä, että ette kuitenkaan osaa olla hiljaa. Nyt lähette nytkin muualle. Niin kuin mihin? No meille. Ossi on töissä ja Cindy jossain. No, meitä. Oho. Tuosta kaikki bileet samoilla aikaa. Pitäis varmaan käydä ostamassa kaupassa vähän sipsiä lisää. En näkään eri. Hopi hopi. Mihin sä oot matkalla? Matsi alkaa ihan just. Mun täytyy tällä kertaa jättää väliin. Tuli muuta menoa. Ai jaa, mä tein sua varten ihan eväätkin. Kalle tarvii mua apua. Ei kai mitään vakavaa? Ei. Ei mitään sellaista, mitä meikäläinen ei voisi korjata. Sä oot kyllä isä paikallaan. Lykkyä tykä. Kuusi teiniä ulos minuutissa. Aika hyvin. Mm-hmm. Eläs nimittäin oikeesti hyvää äijä. Paras. No niin, otetaan sitten. Mitä tuolla oikein tapahtuu? Pidi, tuut sä nyt tänne suihkuun. Sit mun täytyy tulla varmaan hakemaan sut. Mistäs te nyt oikein tänne sitten oikein?